Mä en kerkee kattoo edes missä Leevi on. Tää on niin vitussa. Joo, älä siis, älä muuhun keskity. Mulla ei oo mikään kiire. Ja nyt vaan niinku... Nyt vaan selviää. Vittu kun tuolla toi... Mä laitan mun koira ton... Mulla tulee hiki. Plasmakanne. Mä sattuu ihan vittu käteen kun mä rämpää koko aika. Tuet on paljon näitä. Oliko tyyppi? Okei. Tyyppi takana. Ja koira. Ja vittu räjähtelijä ja granaattia kato tulee. Ei vittu. Oli mun mielestä Red Stationissa ja Oi vittu. Missä? matsi takan, niinku siellä missä on noi loput noista. Te ootte molemmat! Juu. Ei. Mä boksahdin ton noin. Mulla tuli kurset täyteen. Ei me varmaan päästä eteenpäin, jos ei me... Siellä rappusee siellä oikealla siellä. Mun mielestä siellä, jos se mä ihan väärin katso. Onks se toi? On! Siellä on Medstationi teillä. Joo, meillä on tää koira kanssa. Siellä on heavy plasmakunneri. Vittu. Rappusilla. Joo, mennään, edetään. Sieltä tulee pomppari. Joo. Joo, hyvä. Koira. Joo, let's go. Let's go. Auta! Ihan taattoman näköinen. Ei vittu, ei me varmaan päästä tästä, kun me tehdään toi. Joo, ei. Älä nyt. Joten täytyy tuohon ne säilet, voi vittu. No ei mitään, sit mennään tuhoamaan. Mikäs Timi Ramulla on? En mä tiedä. Vittu täältä tulee jengi. Varo! Trapperi Ramu! Ota mut ylös. Mä laitan tähän tää. En tiedä mikäs timi oli, mutta suoneen meni. Ei vittu. Vitu maulerit. Ramu siinä mun kilvellä. No äiviään se katos. No! Ei! Med Stationilla. Ota metsei. On molemmat. Ei vittu. Mennään jos... Vittu taas sairaan näköistä. Siis tää on ihan vitu hullu. Siis mä voin sanoa, että ei käy yhtään kateeksi, että mä en joudu olemaan Mitä osa tätä. vittua mä tästä tuhoo? Teen koko paska vaan. Joo, Ne on ottaa aika vaan. tankkeja. Niin on. Nyt. Yksi vielä. Viimeinen. Noni, ja sit! Mennään. Jumalauta. Täältä tulee vihui. Mikä saatana? Mee vaan. Mä... Let's go. Jää. Ei vittu. Noni, ja Rampe saa meidät ylös. Oh my god. Koira. Oh,